mennään pelkästään niin kuin jaloille ja istumme äänimerkillä. Joo, eteenpäin. Mä istun alas ja avaan jalat. Hyvä, ne täytyy lähteä perustamaan. Jos mä sanon sen maagisen sanan, wow, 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 hyvä, no. Ja samoin tähän liittyy siihen ääneen myöskin se, että jos haluaa niin laukkaa hevosen kanssa, hän rupeaa kuuntelemaan mun ääntä, kun mä rupean hyräilemään. Hyvä. Hän pysähtyy, hän hidastaa. Hirveän hyvä apuus kaikille hevoset. Hän kuuntelee sitä ratsastajan kehonkieltä, hän rupeaa hyräilemään, niin hevonen hidastaa. Hyvä. Sitten tässä voi jatkaa myöskin sitä, että jos me ratsastetaan, jos mä katon tonne päin, niin hevosen pitäisi lähteä tonne päin. Ja sitten hän lähtee tonne päin. Tämän pohtiin kiinni ja tämän mä avaan. Hän lähtee sinne päin. Hän koko ajan tekee tässä sitä. Peruutetaan, peruutetaan, käännytään. Noin. Vaikka pitempäänkin käännytään. Hän lähtee tekemään vaikka sinne. Hyvä. No. Eli enempi ja enempi ratsastaminen tapahtuu täältä. Kaikkia tämmöisiä voisi harjoitella kaikilla hevosilla. Kiitos.